No niin, moikka kaikille ja nyt aiheena semmonen kuin Stanley Cupin playoffit 2020. Erikoiset playoffit tulossa. Elokuussa alkavat ja hyvin erikoiset playoffit, että mukana on yli 20 joukkuetta ja se on karsintakierros. Ja ne pelataan Montrealissa ja Torontossa. Ja pelaajat ovat suljettu ulkomaailmalta, muu henkilöstö ja median väki. Ja koronatestit on niin kuin, tai on joka päivä pelaajille ja hyvin erikoisista playoffeista puhutaan nyt ja hyvin erikoinen malli tämmönen mitä NHL nyt kokeilee ja nyt on sitten tietysti 3 kuukautta niin on mestari selvillä tuossa lokakuussa ja karsintakierroksella on käytössä paras viidestä järjestelmä, joka on se, onko NHL nykyaikana ollut käytössä, mutta sitten niin kun, sen varsinaisella kierroksella olevat joukkueet, ei tarvitse pelata näitä karsintakierroksia. Ja tässä on niin kun osoitus, että pysytään koronasta huolimatta sitten pelaamaan ja yleisöhän ei pääse näihin tapahtumiin ollenkaan, vain television välityksellä ja omasta kun ei ole loukkaantunut kukaan pelaaja, niin hyvin erikoiset playoffit tosiaan tulossa tossa ja jo erikoiset playoffit tulossa ja hyvin tasaväkinen varmasti tulossa, kun siinä on sitten kaikki on niin kuin levänneet ja mennään suoraan playoffiin ja tuossa on tullut harjoitusleirit ja itse asiassa NHL-joukkueet siirtyy nyt sitten nyt tänään siis 26. päivän sitten siirtyneet siellä siirtyvät Montrealiin ja Torontoon. Ja 1. elokuuta alkaa sitten Stanley Cupin playoffit. Siinä on ollut hyvin 13. päivää heinäkuuta alkoi jo harjoitusleirit NHL:ssä ja sitten niin sit voi tulla yllätyksiäkin vastaan tietenkin ja täysin mahdollista. Ja mikä ei nyt mestaruuksia voittanut, vaikka nyt vaikka Vancouver esimerkiksi voittaisi mestaruuden tai joku tämmöinen joukkue voisi yllättäen noustakin. Joku ihan tommonen, mikä ei olisi muuten niin kuin normaali sarjakauden jälkeen playoffeja aloittaessa ei olisi mestaruuteen mahdollisuutta. En nyt povaa, kun vähän on sitten Vancouverin vähän se, kun sukulaisia asuu, niin se silleen se vähän niin kuin tykkään tästä joukkueesta, niin nyt silleen nyt toivon, mutta tämä on esimerkki nyt siitä, että voisi käydä, että esimerkiksi joku ihan semmoinen joukkue, joka ei ole voittanut vuosikymmeniä tai onko voittanut koskaan mestaruutta, niin tämä on mahdollista NHL:ssä ja niin kuin kaikki on levänneet, niin se on täysin mahdollista, että joku ihan vaikka menisi New Yorkiin se mestaruus tai Montrealiin tai mihin vaan NHL-joukkueeseen se mestaruus. Tämä luo ainakin uusia juttuja tosi paljon. Mä tiedän, että olisiko sitten siinä niin kuin
maailmalla, että tietysti kun KHL:ssähän nyt kun siellä on, nyt mä otan tämän esille tähän nyt sitten välijuttuna, kun KHL:ssähän meinataan pelata Venäjällä kaikki pelit, myös jokerit joutuisi siellä pelaamaan, niin mutta jos mullahan itse, jos mä saisin ehdottaa KHL-johdolle tämmöistä ideaa, en tiedä sitä, ei varmaan hyväksyttä, niin kuin, niin, mutta mä valittisin KHL:stä kaksi koronapuhdasta kaupunkia, jos Helsinki ja sitten itäiseltä Venäjän alueelta valittaisi toinen kaupunki, missä on suhtkot vähän ihmisiä, tai siis semmoinen paikka, jossa ei ole ihmisiä paljon, ja sitten se eristettäisiin, ja sanoi Helsingissä, että tänne ei pääsettäisiin, niin kaikki, niin kuin Helsingissä pelasi kaikki läntisen konferenssin joukkueet, runkosarja, ja sitten idän puolella kanssa näitä, nämä ei sitten ei tulisi niitä sitten konferensseja, vai sitten kohtaamiset, niitä ei tulisi kauden aikana. Playoffitkin pelattaisiin samalla systeemillä, ja finaalit tuossa Helsingissä. Ja tietenkin jokainen maa järjestää, tietenkin tämä niin Helsingissä järjestää Suomen viranomaiset, hoitaisiin ne koronatestit sitten venäläisillekin pelaajille, ja vanit voitaisiin ottaa sitten sen mukaan, että jos siellä niin kuin on tietenkin venäläiset voitaisiin tietenkin ottaa karanteenin Suomeen, pitää sitten täällä tehdä ne testit ja ottaa vaan ne, joilla ei ole sitä. Tämä on yksi malli, miten voitaisiin niin NHL:stä soveltaa tätä kahden hallin ideaa. Tämä olisi niin kuin täysin sovellettavissa. Et siinä voisi ottaa tämmöisen. Ja siinä voitaisiin, jos mä saisin päättää vielä, niin mä siirtäisin KHL:n kauden aloitusta joulukuuhun. Ja nostaisin ottelumäärän saman tien 80 ja kaukalokoon. Pakottaisin siihen NHL-kokoiseen kaukaloon. Sehän on nyt KHL:ssä mahdollista ottaa se NHL-kaukalo käyttöön. Se on niin kuin valinnallinen. Se onko se suomalainen 28-metrinen tai sitten se 26-metrinen. Se NHL voi ottaa sen kaukaloon, mutta se määrittäisiin sen pakolliseksi. Ja tähän niin kuin NHL:ssä on, että niin kuin kahden sitten niin kuin se on suljettua maailmaa, tähän suljettuna eläminen. Että varmistettaisiin näin ja tilanneeksi, että mietin jääkiekossa kanssa, että jos se olisi Suomessa muuallakin ja tässä liikaa, niin mekin voisi ottaa mallia. Tietenkin sitten se menisi se, niin kuin, sitten se menisi varmaan, että vuorovuosina joku sitten järjestäisi sen SM-liigan. Se valittaisi kaksi hallia, etelästä ja pohjoisesta yhdet, niin sitten ne menisi tavallaan eteleen pohjoisen hallit, tavallaan se olisi vuorottelujärjestys vuodessa. Mutta en tiedä, Suomen mittakas varmaan, että se on hölmö. Mutta varmaan, että kun SM-liigaa puolet pystytäänkö pitämään, niin mun mielestä se olisi varmaan yksi vaihtoehto olisi se, että Helsingissä olisi yksi halli, missä pelattaisiin. Sitten otettaisiin vaikka pohjoisista valittaisiin jostain suhtkoon, niin kuin semmoinen se olisi sitten. Niin sitten täytyisi, tai no mä tiedän, Suomessa se voisi olla yksi halli kyllä kokonaan. SM-liigaan ei ole jaettu läntisen tai itäisen konferenssiin. Sen voisi jakaa kyllä lohkoihin. Että se olisi niin kuin tämmöinen jako olisi tietenkin. Mutta se on kyllä sovellettavissa tommoset, että silloin saataisiin se riskit pieneksi. Mutta olisiko se suora playoffi SM-liigassakin sitten ei pelatakaan runkosarjaa. Silloin kauden alkuun voitaisiin lykätä sinne kevääseen playoffien aikaan. Että taas yksi malli, jos riskit on liian kovat. Perutaan runkosarja ja pelaat kaikki SM-liigan joukkueet osallistus playoffeihin. Tämä olisi niin kuin aika hyvä ratkaisu. Sillä kaikille tarjottaisiin huippukiekkoa ja pelattaisiin sitten karsinta, niin playoffien karsintakierroksia pelattaisiin. Niin se olisi sitten kaikille karsinta, että sille ei olisi niinku, kukaan ei olisi mukana, vaan ne olisi kaikki sitten karsinnassa mukana. Myös hallitseva mestari, niin jos hallitseva mestari ei olekaan, niin se olisi sitten. Tämä on yksi ratkaisu tämmöisissä pandemioissa, että niin kuin pandemian aikana, että oli korona, niin
yksi ja siitä NHL:stä, niin se on niin kuin se on erikoinen, että teki NHL-kausiaan, se seuraava kausi alkaisi alkaa joulukuussa. Ja se venys sitten tänne samaan syksyyn, sitten se sitten kauden loppuminen. 82 runkosarjoittelua, kun se NHL:ssä nykyään pelataan jo, niin se on aikamoinen. Ja se varmasti antaa niin kuin NHL:lle mahdollisuuden uudistua. Myöskin tämän, että pystyy haastamaan sitten näitä kesälajeja MLSL ja baseball, mitä näitä muita kesälajeja sitten onkaan, niin näitä on mahdollista siinäkin haastaa. Ja se olisi semmoisia ratkaisuja kyllä, että joo, mutta kyllä se on niin kuin erikoiset Stanley Cupin playoffit tulossa. Tiedä kuka mestari on, mutta sitten on niin kuin hyvin erikoinen, että oli tullut uusi NHL-joukkue, joka on ensi vuonna, kun viimeistään olisi tulossa mukaan NHL. Se perustuu norjalaiseen mytologiaan. Kraken-niminen joukkue, eli se on semmoinen jättiläs, se tulee niinku tämmöstä jättiläskokoinen mustekala, joka vaan niin laivoja joku upottaa niitä. Tää on niinku taru, myytti, olento. Mä joka nyt tuntee, kun katson Pirates of Caribbean, niin siinä on tämmönen kraken myytti, eläin, jota ei oikeasti olemassakaan, mutta tämmönen NHL-joukko kraken, hyvin norjalaisen mytologian. Aika erikoista, että siinä on tämmönen että jännätään NHL, jos ajatellaan, että NHL voisi laajentua, mutta kyllä vaan on, että se voi laajentua. Ajattelin, että se olisi vaan se 30 joukkue, mutta kyllä niitä vaan joukkueen määrää vaan nostetaan. Ottelumääräkin voi nousta sitten taas, sitten joutuu nostaa muutamalla sitä. Joo. Joo, mutta kyllä tuossa nyt sitten, ja mulla ykkösessäkin, niin siellä on kyllä noita vähän tuomassa vähän lyhkästi sen niin kuin näitä uusia ratoja erikoisena ratkaisuna, erikoinen ratkaisu tuossa, että niitä, vaikka miksi sitten niin kuin tulevaisuudenkin voisi, että näin jättäisiin kaksi kisaa jokaisella radalla, se jos on 22 GP:tä, niin se olisi sitten 42 GP:tä. Jos näytetään joka saralla kaksi kisaa, että tämäkin olisi niin kuin loistavaa, että se on kesken urheilussa, että tämmöisiä niin kuin ratkaisuja. Tosi varmaan ykköstäkin, niin kuin sanotaan siitä vähän lyhyesti, niin se on kuollut sarja. Henkevereen on verrarimiehiä ja mä nyt sitä sillä lailla, että kun se urheiluvideota, niin täytyy olla puolueeton tietenkin. Seuraan varmasti nyt seuraavan kisan, kun nyt on kotona, niin pystyn katsomaan, kun tuossa Saksan TV:ltä, RTL:ltä, niin pystyy katsomaan, mutta ei se sillä lailla mua kiinnostaa, että kun jos katoin, niin 20 vuoden takaa, kun Sumi voitti maailmanmestaruuden, niin silloin oli se semmoinen perinteinen ajaminen kilvan ajo, että kaksi semmoista taistelijaa, että Häkkinen vastaan Sumi. Ja sitten oli niin kuin Niki Laudan aikana, oli Niki Lauda ja vastaan James Hood. Ja näitä on sitten Arton Senna. Tuossa Sennan taistelupari oli yksi niin kuin näitä tällaisia. Ne puuttuu ja noita on niin kuin tämmöisiä sääntöjä, jotka niin kuin pilaa sen lajin. Sanottiin Formula 1, niin jos se Ferrari lähtisi, niin minä lähden myös ja ei se ole enää Formula 1, sanon vaan, että se miksi ritisoin, niin se pelkästään vaan se on niinku, jos annetaan kilpailun jälkeen, luvetaan katsoa sitä, että tönäskö joku jotain tai oliko mukaan tiellä, niin sehän kuuluu, se on urheilun suolaa, että siinä tapahtuu semmoisia tilanteita,
ne autot pitää tehdä sit niin turvalliseksi, että ei voi sattua mitään, jos luetaan semmoista itkemään, että 70-luvulla autot oli paljon vaarallisempia. Ne oli ruumisarkkuja. Ei, sitä ei kukaan tiennyt, kuka on kenenkään lähdön aika tulee tästä maailmasta seuraavaksi, kun ajet seuraavan ennen kuin starttia. Että se voi olla, kun ne sitten ajatella seuraavaan, että se on sitten minä tai joku niin kuin muu sitten. Muista se yksi dokumentti tuolla Viaplaysta löytyy, niin Supervispiiden, eli superruotsalainen, niin hänen huippu-uraa, niin sehän päättyi kuolonkolariin 70-luvulla, niin Ruotsissakin ajettiin Formula 1 kanssa. Oli lähellä voittaa kotikisan avauskisa ensimmäisenä ruotsalaisena kotikisallaan kotona, mutta nämä on näitä 70-luvulla hyvät lupaukset olivat niitä, jotka saattoivat hetken päästä olla sitten jäädä historian kirjoihinkin hyvin lyhyellä saavutuksilla, mutta sitten he eivät ole elävän kirjoissa, että ovat kuolleet kuolonkolaria, että se on sitten päättynyt Imolaan tai jonnekin auto on sitten hajonnut ja tämän päivän Formula 1, niin se on tehty turvalliseksi, mutta silti itketään sitä, että, niin kuin, että toi tönäs tota tai tota, jota oli tiellä, oli tota Hamiltonin edessä ja vähänkin. Mua eniten suututti se, missä niin kuin 2019 viime vuonna Italian GP:n jälkeen annetaan ihan naurettava rangaistus Vettelille. Siis tää saa mut oikeasti raivon valtaan tämmönen. Siis se olisi niinku, siis niinku seuraa lajia. Mulla on joku idoli ja niinku tallikin mitä seuraa ja varsinkin se Ferrarin ykköskuljettaja on tietysti Ferrari, vaan niitä seurataan aina. Se on niinku se ykköskuljettaja on se ykköskuljettaja ja se pitää sitä ykköskuljettajaa. Kakkoskuljettajan tehtävä varmistaa sille ykköselle sitten tietenkin se voitto ja mestaruuskin tarvittaessa. Mutta tota, tällaisesta vielä suuttuu kuka vaan. Ei se ole Formula 1 enää, että se maku mennyt tommosesta ihan täysin, että ennemmin katsoo yleisurheilukilpailuita, kun siellä ei jaeta tommosia rangaistuksia, tai sitten niinku no NASCAR-autoilu, jääkiekko, no jääkiekostakin onko se kohdalla NHL, että nämä on niinku hyvä urheilu voidaan pilata paskoilla säännöillä. Jos yleisurheilussa voitaisiin katsoa kilpailun jälkeen sitä, että kuka teki mitäkin, niin se olisi se laji, että se morha teki moottorilla, mutta ne on tehty nykyään niin turvalliseksi, että vertaa 70-lukuun, niin paljon turvallisempi. Että ei semmoisia onnettomuuksia onneksi tapahdu, että tuommoinen, että mitä se aika sakko, eikö se olla varikon läpi rangaistus? Ja se pitäisi se tietynlainen säätäminen sallia niissä autoissa, että oikeastaan niin kuin mä en tiedä, että pitäisikö ne huonoimmin menestyvät tallit sijoittaa kakkossarjaa, että se mun mielestä se voisi olla Ferrari, Mersu. Tämmöiset isot tallit voisi ajaa Formula 1:ssä ja sitten perustettaisiin, niin kuin, tai niin kuin me voisi ajaa siellä niin mä tiedän, että sitten voisiko olla Formula 1:n semmoinen varmisarja. Melkein, että sitten jos nämä parhaiten menestyvät voisi ajaa sitten tota, siinä Formula 1:ssä. Olisi semmoinen järkevämpää tietenkin, että siinä saisi vaikka useamman auton käyttöön sitten. Se tasaväkisyys varmaan saataisiin sille, että se poistettaisiin sieltä semmoisia talleja, mitkä ei pärjää oikeasti. Niin semmoisesti laji pilataan tuommoisellakin, että se rahanjako tietysti on väärin, mutta se, että sitä on tosi vaikea, sitä että kulukattokin. Se on ongelma Formula 1:lle, että tai niin kuin Ferrarille varsinkin se on iso ongelma, että kun
se, että tota, jos sinne meidän vastustaa loppi ihan viimeiseen asti sitä palkkakattoa, koska se, se lamauttaa sen tallin vuosikymmeniksi ja sen ymmärtää, miksi ne joillekin, tota, että tämä pitää vastustaa. Tai joku muu keino tietenkin olla kyllä tuommoiseen, että ei niin kuin pilataan hyvä urheilu tekemällä jotain sääntöjä. Tekemällä jotain ihmesääntöjä lajiin, että jotka niin kuin ikään niin kuin pilaa kaiken. Että tota, tästä nyt tämmönen vähän pieni urheilukatsaus tuohon nyt tein. Mutta tota, kyllä niinku... Mutta tota... Tässä on sen enempää, mutta tota, tein tämmösen, tota pystyn... Tää on tietysti oikeastaan tällä kameralla, ja nyt tein ihan tällä videokameralla, ja ihan eka tota tämmönen video tässä, niin tota... hyvin pystyy tekemään. Nyt tulee ihan tämän mikrofonin kautta kaikki ja tässä on tämä videokamera mulla. Tota, moikka kaikille ja...